episodi 19, Efeso. Efesokseen saapui oppinut ja lahjakas juutalainen mies Apollos. Hän oli syntynyt ja saanut kasvatuksensa Aleksandriassa, joka oli Rooman valtakunnan toiseksi suurin kaupunki. Hän tunsi hyvin sekä hellenismin että juutalaisuuden. Hän oli erittäin lahjakas puhuja ja osasi opettaa helppotajuisesti. Hän oli saanut vaikutteensa Johannes Kasteen toiminnasta. Hän tuusi Jeesuksen opetukset mutta ei tuntenut muuta kuin Johanneksen kasteen. Hän ei tuntenut Jeesuksen ristinkuoleman ja ylösnousemuksen merkitystä, eikä myöskään sitä, että pyhäänkin oli jo vuodetettu. Apollos oli nöyreä valmis ottamaan vastaan lisäopetusta Priskillalta ja Akuilalta, jotka selvittivät hänelle tarkemmin Jumalan tien ja opettivat tuntemaan Jeesuksen henkilökohtaisesti. Apollos oli suureksi avuksi uskoville ja todisti voimallisesti, että Jeesus on Kristus. Efesoksessa Paavali kastoi Jeesuksen nimeen aiemmin Johanneksen kasteella kastetut. Ymmärtääksemme, että tätä on syytä selvittää Johanneksen kasteen ja kristillisen kasteen eroa. Johanneksen kasteen tehtävänä oli opettaa Jumalan lakia sen äärimmäisessä terävyydessä. Johanneksen kaste kutsui parannukseen. Vaikkei laki eikä syntien tunnustaminen itsessään kykene ketään pelastamaan, ne ajoivat ihmisiä Kristuksen luo. Kristillinen kaste liittää ensisijassa evankeliumiin. Kristillinen kaste ei vain lupaa ylösnousemuselämää, vaan antaa sen liittämällä ihmisen Jeesukseen. Kastettuaan Paavali pani kätensä heidän pään päälle ja pyhä laskeutui heidän sydämiinsä. Paavali viipyi Efesoksessa pidempään kuin missään muualla lähetysmatkojensa aikana. Efesos oli rikas kauppakaupunki Aasian maakunnan keskuksessa. Kaupunki oli myös kuuluisa epäjumalanpalveluksen keskus. Artemiin temppeliin virtasivat jatkuvasti Pyhinvaaltajien joukot, joita hyödynnettiin myös kaupallisesti. Paavali kohtasi monenlaista vastustusta niin juutalaisilta kuin pakanoilta. Paavali ulotti työnsä koko maakuntaan niin, että sinne syntyivät muun muassa ne seitsemän seurakuntaa, joista ilmestyskirja myöhemmin mainitsee. Efesoksessa seurakunta joutui rajuun yhteenottoon pimeyden henkivaltojen kanssa. Pyhä hengen voimassa Paavali teki ennennäkemättömiä voimatekoja. Jumala toimi jopa niin, että Paavalin hikiliinat ja muut vaatekappaleet vaikuttivat parantavia ihmeitä. Taikauskoiset efesolaiset ymmärsivät, että Jumalan voima on väkevämpi kuin pimeyden valta. Herran pelko levisi ja Herran nimeä ylistettiin. Sen seurauksena seurakunta puhdistui. Taikuuden harjoituksen liittyvien kirjojen polttamiseksi pystytettiin rovio. Tuleen eivät suinkaan heittäneet kirjojaan edelleen pakanuuteen pitäytyneet kaupunkilaiset, vaan jo seurakuntaan liitetyt ja kastetut. Kasteestaan huolimatta he olivat säilyttäneet taikakalunsa ja jopa yhä harjoittivat taikuutta. Näin puhdistautunut seurakunta lähti levittämään evankelmia koko maakuntaan. Toukokuussa Efesokseen kokoontui suuret joukot pyhin väältä ja Artemis-jumalattaren kevätjuhlaan syntyi mellakka, joka sai kaupungin liikkeelle. Teatteri, johon kiihtyneet kansanjoukot kokoontuivat, veti 30 000 henkeä. Hopeaseppä Demetrios valitti, että kristiinuskon menestys uhkasi heidän elinkeinoansa. Hän myös varoitti, että kohta Artemiin temppeliä ei enää pidettäisi arvossa, jota koko maailma palvelee. Osa kansasta ei oikein edes tiennyt, miksi oltiin koolla. Kaupungin sihteeri toimi taitavasti kansan rauhoittamiseksi, hän osoitti joukoille, että mitään tarvetta ei ole huutaa sellaisen asian vuoksi, joka oli kiistämätön tosiasia. Artemis oli suuri. Lopuksi hän vetosi taitavasti ihmisten pelkoon. Hän viittasi Efesoksen vaaraan menettää vapaa kaupunki etunsa, jos mellakka ei asettuisi. Tarvittaessa Rooman legionat tulisivat milloin tahansa kaupunkiin. Tämä kaupungin sihteerin toiminta osoittautui vaaraksi seurakunnalle ottamalla kristillisen kirkon poliittiseen suojelukseen, seurakunnalle syntyi kiusaus turvautua Jumalan sijasta maalisiin voimiin. Ei kestänyt kauaa, kunnes Efesoksen seurakunta lankesi tähän kiusaukseen. Ilmestyskirjassa puhutaan, miten Efesoksen seurakunta luopui ensiajan rakkaudesta.